joskus heinäkuun lopussa viikko ennen Miss Universum kisoi, niin ajattelin sitten, että rupesin sitten kelailemaan läpi, että mitä kaikkea mä oon tehnyt ja valmistautunut tähän tulevaan kisaan ja mitä mun nyt on puuttu. Mä mietin, että mulla oli jostain jäänyt hymyklinikka mieleen. Mä olin joskus sen ylipäätänsä mielestäni googlettanut. Ajattelin sitten peilistä, että pitäisikö hampaat lähteä valkaiseen vai ei. Että kumminkin ajattelin, että varmasti siellä suurimmalla osalla tytöllä on niin kuin, posliinihampaat ja ihan valkoiset ja muuta. Ja sitten miettii, että kyllähän mulla aika valkoiset on, mutta kyllä niillä jotain voisi tehdäkin. Saisi niin valkoiset hampaat ja sitten semmoisen niin tavallaan puhtaan hammasrivistön. Kaikki sitten näytti ihan hyvältä ja kuulosti hyvät puhelimessa ja sitten mä tulin tänne näin, niin sitten alettiin vielä niin kuin käytiin läpi, että mitä me ehdittäisiin tehdä. Ekalla kerralla muotoiltiin hampaita, hymylinjaa enemmän ja toisella kerralla niistä valkaistiin. Hoidon aikana kyllä kerrottiin koko ajan, että mitä tehdään. Että ei ollut missään vaiheessa semmoista tilannetta, että olisi niinku pelännyt ja miettinyt, että mitä mulle nyt oikeasti tehdään. Kyllä mun mielipidettä kuunneltiin ja mun mielestä on kiva, jos niinku joku muukin sanoo saman mielipiteensä. Että sitä helposti tulee sokeeksi omille mielipiteille. Yleensähän semmoinen ajatus on, että laminaateilla tai että saadaan semmoinen tavallaan niin sanottu täydellinen hymy. Mutta sitten jos miettii, niin sillähän saa semmoisen massahymyn. Nyt mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen, että ei todellakaan tehty laminaatteja, koska mä oon tosi monelta kantilta kuullut sen, että töiden kannalta tulevaisuudessa niin enemmän luonnollisuus ja omat hampaat on semmoinen, mitä arvostaa. Mun mielestä on tosi hyvä tällä hymyklinikalla, että sit katsotaan niinku jokaista sille yksilöllisesti ja katsotaan, niinku, nämä hampaat on sun hampaat ja mitä niille voisi tehdä silleen pehmeän menetelmin. Et sama asia kuin mullekin, niin muokattiin hammasrivistöä ja valkaistiin. Ihan pienillä asioilla saa paljon aikaiseksi.